Moi ja tervetuloa tähän videoon. Multa pyydettiin, että mä tekisin semmoisen särkyneet kasvot meikin, joten mä päätin tehdä nyt pelkästään tästä kuvasta inspiroituneen semmoisen bodypaint maskeerauksen, mikä olisi helppo toteuttaa, ja tähän voi liittää ihan minkä vaan kauneusmeikin, minkä haluaa. Mulla tämmönen simppeli meikki on tässä nyt alla, mutta tehkää mikä vaan juhlameikki, jos haluatte tehdä jonkun rajumman. Ja aloitetaan ihan siitä, että pistetään tommonen keskipiste johonkin, missä te haluatte, että se särkymä niin kun, tai säröily alkaa. Ja sit siitä alkaa piirtää tommosia ohuita viivoja joka suuntaan, joka niin kun kellon suuntaan. Ja toki tän voisi tehdä suoraan bodypaintingillä, mutta koska mä aina haluan olla ekstra varovainen, niin mä hahmottelin sen ensin ihan tämmöisellä mustalla luomivärillä, mutta saa toki mennä suoraan bodypaintingillä, jos tahtoo. Ja sit kun mä olin ne guidelineit sinne tehnyt, niin sitten mä aloin bodypaintingillä vahventelemaan niitä. Ja kannattaa tosiaan googlettaa niin kuin särkynyt lasi tai mitä ikinä. Ja englanniksi yleensä löytyy parempia kuvia kuin suomeksi, joten referenssikuvia vaan etsimään. Ja sit mä aloin tekemään tämmösiä poikittaisia viivoja. Jälleen kerran katoin referenssikuvaa ja tein sen perusteella. Mutta mä oon huomannut, että yleensä jos lasi särkyy, niin sit siinä sen keskipisteen kohdalla on semmosia enemmän semmosia pieniä poikittaisia viivoja, mitä mä teen tässäkin. Ja sitten mitä kauemmas mennään, niin sitä harvemmin niitä on. Joten eniten se särkyy siinä niin kun ympärillä sen pienen kohdan, missä se reikä on itsessään. Ja mun mielestä tämä maskeeraus tai bodypainting työ olisi ollut ehkä ihan hyvä pelkästään tällä mustallakin. Että tästä voi tehdä vähän eri versioita. Mutta mä tein sen nyt tuon referenssikuvan mukaan. Mutta periaatteessa kun sä oot tehnyt tarpeeksi näitä viivoja, niin voisi jättää sen ihan näinkin. Mutta sitten mä päätin lisätä tähän kyllä sitten loppujen lopuksi valkoista sekaan ja kaikkea muutakin semmoista pientä. Mutta tehdään nämä halkeamat nyt ensin. Sitten mä otin harmaan luomivärin ja mä kävin ton referenssikuvani mukaan vähän tekemässä näihin tämmösiä varjostuksia. Elikkä yleensä mä jätin aina tommosen niin kuin neliön palasen pohjalle, piirsin tommosta pientä varjostelua. Tai sit mä menin jonkun viivan reunuksen mukaan varjosteleen niitä palasia. Joten kannattaa vähän katsoa, että miten siinä referenssikuvassa on se lasi niin sanotusti varjostettu. Mutta ei ole pakko toki tehdä varjostuksia, mutta mä tykkäsin ihan, että tässä oli tämmösiä.
Ja sit mä otin valkoisen bodypaint-värin ja lisäsin highlightteja, eli mä kävin vähän niinku reunustamassa myös taas noita mustia viivoja. Ja tein joihinkin kohtiin, en joka puolelle, valkoisia tämmösiä highlight-pisteitä ja viivoja. Ei kannata käydä joka ikisen vieressä sen takia, koska sitten kun niitä on liikaa, niin sit se ei näytä niin aidolta. Se on vaan fakta. Ja mä huomasin, että kun mä katsoin itseäni peilistä tai kun mä juttelin FaceTimeissa puhelua, niin tää näytti hitusen aidommalta kuin se, että se näytti tässä videolla. Joten ehkä se 3D-efekti tuli jotenkin paremmin esiin sitten niin kuin oikeassa elämässä. Sitten oikeastaan mä vaan laitoin mun hiukset kahdelle ponnarille ja lisäsin huulipunaa, mutta tehkää tosiaan ihan mikä tahansa meikki tähän lisäksi, jos haluatte, mikä vaan voisi sopia tähän. Ja joo, kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!